Moi ja tervetuloa seuraamaan kanavaa. Ohjelman tuottaa luontopalvelu Optas ja toimimme yhteistyössä Anar Outdoorsin kanssa. Minä olen Mikko ja toimin oppaana näillä videoilla. Me ollaan saavuttu nyt Rovaniemen kaupungin eteläpuolelle Rautiosaaren kylää ja Sukulanrakan kallioille. Ja täällä on löydetty 14 hiidenkirnua ja niistä 3 on huomattavan syviä ja ne kuuluu Suomen suurimpiin hiidenkirnuihin. Mennään vähän katselemaan, että minkä näköisiä ne on ja sitten käydään läpi vähän, että mitä ne hiidenkirnut on ja mikä ero on hiidenkirnulla ja tafonilla, mihin tutustutaan sitten vähän myöhemmin. Mutta lähdetään katselemaan, että minkä näköistä tuolla on. Siinä on hiidenkirnu. Näyttää lammelta kallion kupeessa, mutta tosiaan hiidenkirnu muodostuu aikanaan silleen, että kun mannerjää suli, niin se teki pyörteen siihen kallion päälle ja siirteli lohkareita mukanaan ja ne kaiversi siihen semmoisen onkalon. Ja kun seuraa noita hiidenkirnun reunoja, niin ne on ihan kuin hiotut. Ja täällä syvin näistä hiidenkirnuista on 15 metriä syvä. Mä en tiedä, mitataanko se tästä maan tasasta vai lähteekö se mittaaminen tuolta, mutta tää on ainakin aivan täynnä vettä. Että ei päästä näkee ihan pohjalle asti. Mutta lähdetään katsoa. Tuolla päällä pitäisi olla 2 yhtä isoa melkeinpä. Hiidenkirnun ja tafonin erohan on sellainen, että tosiaan hiidenkirnuhan on ne kivet kovertanut sen alaspäin ja sitten taas tafonissa kosteus ja lämpötila on rapauttanut sen kiven ja se tekee semmoisen onkalon sinne kallion tai kiven sisään. Ja sanotaan, että se mikä on tafoni alkanut rapautumaan, niin se ei lopu koskaan, että se kasvaa vuosi vuodelta ja joka jäätyminen ja sulaminen niin aiheuttaa sitä rapautumista ja se koko ajan kasvaa se kolo siellä, että meillä on Suomessakin niitä aika paljon niitä tafoneita. Näitä hiidenkirnuja on myös aika paljon, että tällä yhdellä alueella on jo pelkästään 14 ja on ihan etelästä Lappiin asti näitä hiidenkirnuja. No niin, nyt saavutaan piispa Hemmingin kirnulle. Tässähän on semmonen tarina taustalla, että iso hiisi kuuli, että piispa Hemmingin on tulossa sotajoukkoineen tänne päin. Ja hiisi päättikin kerätä kaikki metsäeläimet ja apujoukot ja tulla tänne vastaanottamaan piispa Hemminkiä. Ja se kaivoi tänne tämmöisen onkalon, mihin se hiisi jäi odottamaan. Ja sitten piispa saapuikin tänne sotajoukkoineen ja alkoi suuri taistelu, jonka hiisi sitten kuitenkin hävisi täällä, tai jäi tappiolle ja joutui pakosalle ja lähti tästä sitten karkuun ja alkoi suuri ajojahti ja sitten se tarina jatkuu aika pitkästikin sen jälkeen. Palataan siihen vaikka jossain muussa yhteydessä, kun päästään sinne, missä niitä hiisin kiviä löytyy, mitä hiideltä tippui sitten
matkan varrella, mutta pysytään nyt näissä hiidenkirnuissa. Niin tämä tosiaan on hiiden kaivama kuoppa ja kaivettu juurikin sitä varten, että hiisi on täällä odottanut, että piispa Hemminki tulee uskonpuhdistuksensa kanssa tänne. Ja siitä ei oikein pidetty täällä. Mutta lähdetään katsoa, että mitä muuta tuolta löytyy. Siinä on nyt se hiiden kaivama kuoppa. Täältä ylhäältä päin kuvattu näin. Kyllä me aika korkeallakin ollaan. Täällä saa olla kyllä varovainen. Täällä on nämä kaikki aidat on vähän irronneet. Nyt ollaan täällä kallioiden päällä aika korkealla. Ja nyt tuolla alhaalla näkyy se ensimmäinen kirnu, Paholaisen Liemikirnu. Ja se on omien tietojeni mukaan Suomen suurin kirnuista, tai syvin. Tää on melkoista taiteilua täällä, että ottakaa hyvät kengät mukaan kun tuutte, koska täällä on näitä railoja ja kivet on liukkaita. Sitten saavutaankin vähän erinäköisellä. Tää onkin jännän näköinen. Tässä on tämmönen tupla kirnu periaatteessa, että on kyllä jännän näköisiä. Näyttää ihan, että siellä olisi betonirenkaita vaan päällekkäin. On niin pyöreitä ja sileitä nuo reunat. En tiedä, onko tuolla kukaan käynyt ikinä pohjalla, että onko siellä esimerkiksi jotain aarteita aikanaan heitelty sinne, uhrilahjoja tai jotain muuta vastaavaa. Mutta jos on, niin antaa niitä olla siellä. Sinne ne kuuluu. Me ei olla niitä 14 kaikkia vielä löydetty, että mä en tiedä mitkä kaikki lasketaan sitten hiidenkirnuiksi. Tuossa oli muutama pienempi semmonen. Näki kyllä, että se oli vähän siitä hioutunut se kallio, mutta en tiedä onko se, lasketaanko se sitten hiidenkirnuksi, mutta muutama ollaan jo näitä isoja löydetty ja jatketaan etsimistä, että opastetauluja täällä ei oikeastaan ole, että joutuu aika lailla kaikki etsimään ja katselemaan, että missä täällä on aitaa ja kaidetta. On kyllä hienot kalliot. Täällä on kyllä kaiken näköistä railoa ja hiidenkirnua ja ne vaan jatkuu ja jatkuu tuonne. Ui, ja liukasta on. Oho. Ottakaa hyvät kengät mukaan kun tuutte. Jos tuutte tänne päin, niin näille hiidenkirnuille, niin suosittelen lähtemään polkua pitkin länteen siitä hiidenkirnuilta, niin täältä kulkee tosi mielenkiintoinen polku näiden siirtolohkareiden välistä tänne aika pitkällekin. On jännän näköistä maastoa. En ole ennen tämmöisessä kulkenut, että tää on ihan tosi jännä.
Täällä olisi paljon tutkittavaa ja katseltavaa. En tiedä, vaikka tuolta löytyisikin vielä niitä hiidenkirnuja, mutta kyllä tää vaan näyttää, että tää menee täällä lohkareiden välissä. Ja täällä on kaiken näköistä polkua kulkee tuolla. Hienoa täällä kyllä on. Ei kannata jättää väliin, jos tästä ohi meette. Nyt päätetään tämä tarina tähän ison hiiden piilokirnulle ja lähdetään katsoa pohjoisempaa, että miltä ne tafonit näyttää. Ja ei oteta ihan mitä tafonia tahansa, vaan otetaan totta kai tähän nyt heti se Suomen suurin tafoni. Ja lähdetään kohti Inaria ja mennään Karhunpesäkivelle. Mennään katsomaan miltä siellä näyttää. Moi! Tällä kertaa ollaankin tultu Inarijärven tien varteen Karhunpesäkivelle. Ja erittäin kaunis paikka tuossa Inarin ja Ivalon välissä. Ja on erittäin hyvät letut ja lohikeitot ja kahvit ja edullisia matkamuistoja. Niin kannattaa poiketa ja mennään katsomaan nyt se Karhunpesäkivi, että miltä se näyttää. Karhuntuvasta saa tosiaan evästä ja tällä alueella yöpyminen on ilmasta, mutta jos tarvii sähkötolppaa, niin se maksaa 15 € yö. Ja täältä voi vuokrata kalastusvälineitä ja veneitä. Jaha, 284 porrasta. Ei, kun 477 tonne. Jaha, se on jumppa taas. Oi voi. Siinä on ensimmäinen nalle. Karhut ovat vahvasti läsnä. Jasso, siitä ne lähtee sitten portaat ylöspäin. 477 porrasta nyt sitten kavuttavana. Ja eihän siinä, niihin ollaan totuttu tässä matkan varrella. Tosiaan alueella oleva metsä niin on keski-iältään 400 vuotta vanhaa ja vanhimmat puut täällä on 700 vuotta vanhoja, että tää on Fennoin vanhinta metsää. Kannattaa tulla ihan paikan päälle ihailemaan näitä. Vähän tässä alkaa puuskuttamaan, mutta ei se mitään. Tää on vasta alku. Ei olla edes puolivälissä vielä. Mennään tonne eteenpäin ja katsotaan, josko se karhunpesäkin sieltä vielä löytyy. Mutta kyllä täällä kaiken maailman lohkaretta kyllä on jännän näköinen. Koko ajanhan tää ei oo porrasta, että on täällä vähän tätä tasastakin, mutta
Kyllä täällä näitä rappusia riittää. Mutta joo, nyt. Let's run. Siinä aika jäätävän kokoinen lohkare. Tollanen kun olisi ollut lapsena kotipihalla, niin voin sanoa, että olisi ollut kovassa kiipeilykäytössä. Meilläpä ei noin isoja ollut. Ja näyttää siltä, että tuolla ylhäällä päin vaan suurenee nuo lohkareet. Kyllä tänne ainakin tänne kavuutessa hiki tulee. Miltä tuntuu? Hyvältä. Ei väsytä. Ei tunnu missään. Siinä on kans aika möhkäle. Ja nyt saavutaankin Karhunpesä kivelle sisään. Läppä sisään. Valkuva. No annappa minulle sitten tuo. Oi veljet! Jaha. Aha. Tää on tafoni. Ja tämähän on yksi maailman suurimmista tämmöisistä tafoneista. Mutta ainakin Suomen suuri. Jos ei ihan maailman suuri, mutta on kyllä. Täällä mahtuu ihan seisomaan sisälle. Jännän näköinen. Jaha. Seuraava. Ja, vähän on liukastunut. Sieltä pääsee pois. Täällä on ihan koko kiviporalla porattu. On kyllä jännän näköinen. Ja siellä on mitä? Joo, siellä on kivikautisia maalauksiakin näköjään. Mutta tää on kyllä tilava. Ja se, että onko tämä joskus ollut karhunpesä, niin sitä ei tarina kerro. Sinnekin lähtee joku onkalo aika syvälle tuon. Ja se, että kuinka paljon näitä on sellaisia, mitä ei olla vielä löydettykään. Oliko niin, että näitä on 300 löytynyt? 300 Suomesta tällaista löytynyt. Ja tää on suurin niistä. Ja kannattaa kyllä ehdottomasti tulla kurkkaamaan. On tää niin jännä. Sielläkin näköjään vettä valuu tuolta jostain.
No niin, täältä pois pääsy onkin näköjään vähän hankalempaa. Minä en tuosta mene. Minä valitsen tuon toisen. No kyllä mä sitä pääsen. Ja sä täältä tuu, kato sisään. Minä annan kameran nyt sinulle. Kyllä minä nyt sitä pääsen. Oi, oi. Ei se ollut juttu eikä mikään. Nyt lähdetäänkin ylöspäin. Ei kannata jättää tähän, jos tänne asti on kavunnut. Että vielä olisi 200 askelmaa jäljellä. Mennään katselemaan, miltä se maailma näyttää tuolta näköalatasanteelta. On täällä kyllä hienoa. On hienon näköistä. Ja tosiaan vanhimmat puut 700 vuotta vanhoja. Ihan käsittämätön. Tuolla on kans melkoinen siirtolohkare. En sitten tiedä, onko tutkittu, että onko siellä tommoista tafonia sisällä. Mutta yllättäen meillä tulee taas vettä. Mutta se ei täällä haittaa. Se ei muuta kuin vähän kastele. Virkistää vaan. Mutta pian meillä on erittäin suuri saavutus tehty. 477 porrasta. Eikö ei ole kyllä vielä lähelläkään. Oi. Kyllä ne jatkuu tuolla vielä. Mutta tosiaan nyt aletaan olla täällä huipulla. Siirtolohkareita löytyy joka puolelta. Että ja todella jännän näköisiä puita. Ja taas löytyi tommonen isohko lohkare. On tää kyllä erikoista aluetta. Voi, siihen on jäänyt joku jumi. Vanhoja keloja töröttää täällä. On tänne kapuaminen, mutta ei nuo nyt niin pahat portaat ole, että aika hyvä jako noissa askelmissa. Että melko kevyttä nousua. Mutta ei niitä kannata rupea laskemaan, kun ei ne lopu laskemalla. Mutta nyt on enää 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nyt ne on loppu. Nyt ollaan näköalatasanteella ja täällä tulee vettä oikein urakan. No kyllähän tänne nyt kannattaa tulla. Melkoinen myräkkä täällä on, mutta vettä tää vielä toistaiseksi. Vähän tuntuu, että kohta alkaa satamaan.
En näillä kengillä. Uppoa täällä on ihan joka paikassa. Ja sehän on puhtaan ilman indikaattori, että siellä missä on luppua, niin on kyllä puhdasta ilmaakin. Täällä sitä on niinku ihan joka paikassa. Tuolla on puut aivan täynnä sitä. Katsoo mihin suuntaan vaan, niin sitä löytyy. Ja tää on kuitenkin Ivalo ja Inari välimaastossa. Niin täällä on havupuuta vielä aika paljon, että se havupuun raja menee tuolla ylempänä ja sitten alkaakin pelkästään tunturikoivut näkymään. Täällä sitä riittää vielä tuota havupuutakin, että täällä ilmasto on sen verran lämpimämpää. Ja puhdasta ilmaa. Ei täällä edes vesisade haittaa. Ja nyt tuli korvanappiin tieto, että kyllä, meillä on lunta maassa. Kyllä. En tiedä missä välissä tää kerkisi tähän satamaan, mutta onhan sitä tuolla enemmänkin. Kun tässä on mietitty, että koska se talvi tulee, niin kyllä se nyt tulee. Tuolla on lunta joka puolella. Tää on kyllä hienoja puita. Kannattaa tulla katsomaan. Jos menette Ivalosta Inariin päin, niin ei muuta kuin vilkku oikealle ja pysähdytte tuohon parkkipaikalle. Käytte vaikka eka täällä ylhäällä ja sitten käytte hörppäämässä vielä hyvät lettukahvit tuosta karhun tuvasta. Niin käytiin maistamassa jo, niin oli oikein herkullista. Isot lätyt ja edullista on. Ei ole mainos, mutta suosin tämmöstä. Alaspäin nämä raput menee paljon helpommin, mutta jos nämä olisi jäässä, niin veikkaan, että vauhti olisi vähän kovempi. On nämä aika jyrkät. Ja märkänäkin vähän liukkaat, että olkaahan varovaisia. Nyt kun tullaan takaisin tähän Tafonin luo, niin täältä takaa niin näyttää ihan normaalilta siirtolohkareilta. Aivan samanlaiselta kuin nämä kaikki muutkin. Ei täällä ole mitään merkkejä siitä, että siellä sisällä olisi onttoa. Siitä herääkin kysymys, että onko nämä kaikki onttoja. Katsotaan, pysytäänkö tää pystyssä. Ja niin se vaan. Tuolla se lohkareen alta menee tommoset ihan pienet aukot sinne sisään. Yllätti kyllä tuo koko, että kuinka tilava se oli sieltä sisältä. Tuonnekin olisi niin kiva kiivetä.